Jos oot harrastanut kompostointia yhtään pidempään, niin oot varmasti törmännyt tilanteeseen, jossa avaat kannen ja siellä sisällä on semmonen riemastuttava kuhiseva yllätys. Ensimmäinen ajatus on, että pieni hetki, niin haen tästä bensaa ja sytkärin. Yleensä off-season juhannuskokko ei kuitenkaan ole tarpeen. Käydään vähän läpi, että mitä yleisimpiä olentoja sun kompostista voi löytyä ja mitä niille kannattaa tehdä. Ripautetaan pienesti leikkimielisyyttä päälle ja jaetaan kompostin väki kanavalla aikaisemmin tutuksi tulleella jaottelulla The Good, The Bad and The Ugly. Ihan niin kuin kyseisessä elokuvassa. Lähtökohtaisesti sun kompostin siisteysstandardit ei tarvitse olla samalla tasolla kuin sun olohuoneen. Tai siis toivottavasti sun olohuone ei näytä kompostia. Kun sä kompostoit sun keittiö- ja puutarhajätettä, niin pieneliötoiminta jauhaa sen takas energiaksi ja pikkupartikkeleiksi. Se on vähän niin kuin tehokas koneisto, jolle sä syötät raaka-aineita. Yksinkertaistetusti viimeisenä ketjussa jauhaa bakteerit, sienet ja alkueliöt, joiden tuotos onkin sitten jo valmista kompostia. Yleensä ne sun kompostin laittamat banaaninkuoret ja muut on vielä sen verran karkeita, että niitä pitää jauhaa niin sanotusti makrotasolla. Vähän riippuen olosuhteista ja tuonne kompostoriin laitetusta tavarasta, eri olennot voi välillä lisääntyä räjähdysmäisesti ja se voi näyttää siltä, että nyt on mennyt jotain pahasti pieleen. Aloitetaan tämä eri olentojen läpikäynti kaikista helpoimmasta ja tutuimmasta kompostin asukista eli lierosta. Mä en ala pitää pitkää luentoa näistä. Kaikki tietää, että madot on voittoa. Lierot, eli siis onkimadot, kastelierot ynnä muut, miksi niitä haluakin kutsua, on aivan oleellinen osa orgaanisen materiaalin kiertoa ja maaperän laadun parannusta. Niitä on meillä Suomessakin vaikka kuinka monta eri lajia, mutta kompostista löytyy usein semmosia nopealiikkeisiä punasävyisiä tunkiolieroja. Ne ei tee kovin syviä tunneleita ja ne on vähän semmosia ADHD-matoja, jolloin ne myös kuluttaa paljon ja syö paljon. Erinomaisia kompostin asukkaita siis. Joskus tällaisessa lämpökompostorissa reaktio menee niin kuumaksi, että nämä matoset alkaa paistua. Silloin ne voi alkaa kiivetä näitä kompostin reunoja tänne ylös viileää ja se voi näyttää vähän inhottavalta. Mutta älä huoli, sun komposti on täyttä höökiä käynnissä ja toimii erinomaisesti. Eli luonnollisestikin kaikki lierot good. Toinen tosi yleinen pikkuvipeltäjä tuolla kompostissa on hyppyhäntänen. Niitä näkee joskus sellaisena valtavana massana kompostissa ja muissakin kosteissa paikoissa. Ne on hirmuisen pieniä, niitä on valkoisia, harmaansävyisiä ja joskus vähän rusehtavia,kin. Sulla voi olla joskus vaikka joku kuoleva sisäkasvi tai joku vastaava, jonka mätäneviä osia saapuu nämä hyppyhäntäiset sitten syömään. Ne ei siis koskaan vahingoita sun sisäkasveja tai talonrakenteita tai muuta vastaavaa, vaan ne on indikaattoreita. Ne syö hometta, bakteereja, levää ynnä muuta pientä. Ne on tosi pieniä ja yksinkertaisia olentoja, jotka lisääntyy äkkiä, kun ruoka on tarjolla. Sä voit ajatella niitä vähän niin kuin siivoustiiminä. En tiedä, ootko koskaan törmännyt sellaiseen harrastukseen kuin terraarioiden rakentelu. Me esimerkiksi pojan kanssa rakennettiin tällainen pieni metsäterraario vähän aika sitten. Nämä terraariot vetää helposti homeeseen ja siksi hyppyhäntäisiä ihan tarkoituksellisestikin lisätään sinne stabiloimaan olosuhteita. Joka tapauksessa hyppyhäntäisiä on joka paikassa pohjoisesta tropiikkiin. Ne ei ole haitallisia, vaan hyödyllisiä ja jopa välttämättömiä toimivalle kompostille. Niille ei voi eikä tarvitse tehdä mitään. Ne on hyviksiä parhaasta päästä, eli good. Seuraavaksi yksi lyhytsiipisiin kuuluva hyönteinen, johon olet aika varmasti törmännyt, mutta et ehkä tiedä sen nimeä. Mantukuntikas. Ne on pitkänomaisia, kiiltävän mustia, nopeasti vilistäviä, lyhytsiipisiä kovakuoriaisia. Ne voi uhattuna nostaa peräpäitä pystyy vähän niin kuin skorpioni. Ne ei silti tee sulle yhtään mitään. Ne on petoja ja niiden rooli on stabiloida ekosysteemiä niin puutarhassa kuin kompostissakin. Ruokalistalta löytyy muun muassa etanat ja niiden munat, monet pienet hyönteiset ja niiden toukat, kirvat ja hajoava eläinperäinen aines. Niiden rooli on vähän sama kuin sudella tai leijonalla. Ne stabiloi sitä omaa ekosysteemiään pitämällä muiden lajien kannat maltillisina. Aika selvää, minkä takia niistä on siis sullekin hyötyä. Tuomio, good. Muurahaiset. Mä käsittelin muurahaisia jo sillä aikaisemmalla videolla puutarhan näkökulmasta, mutta ne on myös tosi tavallisia vieraita kompostorissa. Jotkut mauriaiset ja vihulaiset voi rakentaa sinne kompostiin ihan pesänsäkin. Ne ei viihdy kosteessa ja yleensä niiden ilmaantuminen kertookin siitä, että komposti on liian kuivaa. Muurahaiset itsessään ei ole siis mikään ongelma, paitsi tämän videon kuvaamisen kannalta, kun mä satun kyykkimään tässä jonkun muurahaisten valtatien päällä.
Ne on petoja ja orgaanisen aineksen hajottajia. Ne ilmastoi tunneleillaan kompostia. Ne ei leviä ympäri pihaa, vaikka levität sitä valmista kompostia sun kasveille. Sen kuivuuden vuoksi kannattaa kuitenkin vähentää kuiviketta ja lisätä biojätettä tai ihan äärimmäisessä tapauksessa jopa vähän kastella sitä kompostia, jos muurahaisia on tosi paljon. Välttämättä sun ei kuitenkaan siis tarvitse tehdä mitään. Muurahaiset on klassinen joka pihan väärin ymmärretty työmyyrä, jonka vuoksi ne menee kategoriaan ugly. Kärpäset. Jos sun komposti haisee pahalta ja vetää puoleensa kärpäsiä, niin se on todennäköisesti mennyt anaerobiseksi. Silloin sä ehkä huomaat jo sitä hajusta, että nyt on jotain pielessä. Sieltä kompostin seasta alkaa löytyä kärpäsentoukkia, koteloita ja sitten niitä täysikasvuisia kärpäsiä pörrää ympäriinsä. Pieni määrä kärpäsiä on ihan tavallinen ilmiö kompostissa. Jos niitä näkyy paljon, niin sun komposti ei todennäköisesti toimi oikein. Voit katsoa mun lyhyt videon ylänurkan linkistä, jos haluat nähdä, miten haiseva komposti saadaan taas toimimaan. Mun mielestä tämä menee vähän siihen rajalle, että onko bad vai ugly, koska sun kompostissa on kyllä jotain aika pahasti pielessä, jos niitä ilmestyy paljon paikalle. Ne ei kuitenkaan ole sen ongelman aiheuttaja, vaan jälleen kerran indikaattori. Sen vuoksi lopullinen tuomio on ugly. Etanat ja kotilot. Tämä on vähän vaikeampi palanen. Pääsääntöisesti kaikki kotimaiset lajit on täysin ok, ihan lepposia kavereita, jotka on osana hajotustoimintaa. Niitä ei siis kannata hävittää. Ne vie tilaa samasta lokerosta ja siis kilpailee haitallisten espanjansiruetanoiden ja lehtokotiloiden kanssa. Nämä jälkimmäiset voi olla ihan todellinen ongelma ja jopa estää avoimen lehtikompostorin pitämisen. Eli siis näiden haitallisten etanoiden ja kotiloiden kohdalla kannattaa suosia umpinaisia kompostoreita. Ja jos muistat, niin se mantukuntikas syö näitä ja niiden munia ja niitä kannattaa siis suosia. Etanat ja kotilot ugly, mutta haitalliset lajit bad. Mun oli vähän vaikea keksiä semmoista varsinaista pahista näistä kompostin asukkaista, niin mä joudun ottaa vähän semmoisia luovia vapauksia tässä. Tää seuraava on astetta isompaa kokoluokkaa ja siitä kannattaa ehdottomasti hankkiutua eroon, jos semmoisia ilmaantuu. Ennen kuin mennään viimeiseen, niin jos tästä videosta on ollut sulle hyötyä, niin arvostan, jos painat tykkäysnappia, laitat kanavan tilaukseen ja kerrot tästä videosta vielä sun kaverillekin, jos sitä on vaikka saattanut tämä kompostin pikkuväki mietityttää. Mutta nyt se viimeinen vipeltäjä. Rotta. Varsinkin keittiöjäte voi väärin säilöttynä olla houkutteleva rotalle. Ne voi pesiytyä myös sun puutarhakompostoriin, jos siellä on jotain niille syötäväksi kelpaavaa. Rotat lisääntyy nopeasti ja on aika ikävä riesa, jos ne pesiytyy sun naapurustoon. Voihan sitä ajatella, että nekin on osa luonnon kiertokulkua ja tietyllä lailla hajottajia makrotasolla. Kuitenkin niiden kannan pysyminen tasapainoisena vaatisi sen, että olisi riittävästi myös niiden petoja paikalla, niin kuin kettuja ja petolintuja ja kärppiä. Ja harvemmalla omakotitaloalueella on tämmöinen tilanne. Tämän vuoksi on mun mielestä selvästi parempi vaihtoehto, että sä pyrit ennaltaehkäisemään tämän ongelman. Kaikki kompostorit, joissa on jotain ruuaksi rotille kelpaavaa, pitäisi olla umpinaisia sivuilta ja pohjasta. Ne syö itsensä läpi semmoisesta ohuesta muovista aika nopeasti, joten sellainen tiheä metalliverkko voi olla tarpeen. Loukuttaminen voi silti olla tarpeen, jos niitä alkaa näkyä. Mun mielestä rotat on kompostimaailman pahiksia ja ne päätyy ryhmään bad. Tässä lopulliset tilastot. Mä listasin tähän kaikista tavallisimmat kompostin asukit, mihin mä oon törmännyt ja joista myös paljon kysytään. Toivottavasti vastas sun kysymyksiin. Näiden lisäksi on tietenkin lukematon määrä hyönteisiä, tuhatjalkaisia, siiroja, punkkeja, matoja, sieniä, vaikka mitä pikkuvipeltäjiä, joita kompostista välillä löytää. Ja joskus kompostia peittää paksu home. Kaikki nämä on täysin normaalia kompostin elämää eikä vaadi mitään toimenpiteitä. Toimiva komposti on monipuolinen kokonaisuus erilaisia hajottajia. On kuitenkin tilanteita, joissa jokin näistä kriittisistä osista voi puuttua. Mulla on video, jossa mä kerron, miten sä voit lisätä sun kompostin lajikirjoa ja hyvinvointia. Linkkaan sen tähän. Jos sua taas kiinnostaa, että mitkä on sun puutarhan hyvät, pahat ja rumat, niin tässä on linkki siihen videoon. Nähdään siis siellä.